Jaha, terve vuo. Tää vähän ruppee nämä raivon namaa pois tästä. Tuo pitää tuo kasavi ja tossa on, jäljellä on no, tuonne siirrettiin nuo parrut, niin tässä on nuo katon aluset, eli ne tullu oikeastaan niinku viimeisiä ovat, että taitaa tulla myös seinään noita sitten peltti alle. Niin ne nyt olisi tuossa, niin ne nyt joutaa tuosta pois siirtee. Minä siirrän ne jonnekin tuonne tiennille. Nämä pätkät siirrän tuonne sivuun, jos tarvittuu, niin ne löytyy siitä. Ja tämä tavallaan raivoon tämän sitten, jotta se on huomenna, kun nuo pystytolopat laittaa, niin sitten piässäkin nuo lisää pystytolopat. Eli tuohon välille tullaan vielä yhdet nuo parrut tähän välille. Niin sitten piässäkin kattopohjoa, kun tuli ne kuvat, nuo katon kuvat, nämä katto niihin kattotuoline, mitä te kuvat tuli, niin piästään se siihen hommaan. Niin mennään nämä raivoon tästä pois. Ja sitten se Fordistahan katkesi se hydrauliletku puhkes, niin se laitetaan, että saadaan Fordista tuo kauha pois ja trukkipiikit tilaa. Joo. Peitän nämä tässä. Kestopuut voisi oikeastaan tuohon pialle laittaa. Pysyy se joku aika kuitenkin, ennenkin näitä tarvitsee. Pysyy siinä tarvitsee. No minä nuo pätkät vien tuonne pois. Miten pitkiä? Soppikko mä tästä ovesta? Mä ees huis muuten tulee. Sillä minä nämä muuten vein tuonne erillisenä tuohon.
tietysti tässä. No. Mikähän nämä? Vois tietysti tuonne vie, jos tarvitsee näitä pätkiä. Jossa on vahvistukkusen. No nyt vois panna tuonne ihan nurkalle noin. Ei oo sillä vastuksina noin. Mä kouralla veisin tuonne. Järjestän niille paikka.
Joo. Nyt on tätä avaimia, vaihdetaan sen vuotin letkuja. Ja sitten tämän saan siirretty vaan tuohon. Mä oon nyt liian leveellä. No saapa niitä kaventaa. Ja katsotaan. Joo, vaihdetaanhan tämä letku tuohon. Niin se on sama, jos tuo vaihtaa yläpiehän. Tämän laittaa tuohon alapiehän. Niin se on sama juttu. Hole check on. Hole check. Hole check miehiä. Tuo vaihtaa tuohon. Niinhän se olisi tehty. Näinhän se on nähtävä. Nyt ole check. Olepa sinä. Käppä. Tuo kävisi tuohon, tuohon kun minä panen tuon. Tuo on niin se käpi sinne. Idiotti. Mä silloin vaihdettiin nämä vähän. No se on kyllä niin sitkäs, että en kyllä pelkele. Ole check. Ei pysy, en pysy siinä. Se on oikea. Se. Tästä tänne päin se ahuit. On se tiukse, nähti sen sitten. Homma tsekki homma. Periaatteessa se olisi tuolta tullut vähän se öljyvapa, niin se on tämän siihen valmiiksi tuohon alapien. Saisi heti laittaa sen tuosta. Ei mene niin paljon joku tuota öljyvää tuonne kankahalle. No en tule pidä sieltä. Ei se oo. Käsi ja luo. En halua semmoista tsekkiä. Voi jesta. Ei ihan. On tiukka. Tämä vähän se öljy. Auta mikki. Kiristely tästä se kiristyskirja, ei se noin päin se kirpisi. Kiristyskirja. Sinänsä tiukalla, kun mä oon vaan tuon pikaliittimen tuon kauhan kiinnikkeen tuon letkun. Sinänsä tiukalla. Onpahan nyt kuitenkin sen verran tiukalla, jotta nyt letkun sai halaa. Niinhän se pitää olla. Muuten tulee mihin. On se muuten. Eikä ihan. Mikä avain ei ihan pääsi. Nytkö se? Ruiskin minä nyt siitä is vähän. Mikä se tuo nyt on laitettu? No, en mennä sinne sillä tavalla, että enpä minä nyt lähekkä sitä. Niin vaan tulee. Oikeetapi. He. Oikeetapi. Mm-hmm.
Ei se lähe. Se on niin paras, on niin jäykkä. Jäykkä kuin jänisäkki. Lähe kyllä ihan niin. Viekkä ihan niin paras. Nyt kyllä. No on jengi, eikä tämä saatana käy. Mitäs se kärppu nyt saa? Joo. Lähtökö se käyntiin ja kokeile tuo toimivuus sitten? Ei vittu, kun mä en nakaa. No on paitakin tarttuu kiinni. Kylläpä se toi. Mä vaihto tuo tukkihaarukka ja ottaa nuo siihen. Joo.
Siinäpä se nyt on raivattu sitten. Tämä tuota pohja. Sopi tuota huomenna jatkoa sitten sitä harjoituksia. Tuota tarvitaan vasta jonkin ajan piästä noita lautoja, niin se on ne katoalusit ja seiniin tullut. Niin tutaan ne. Joo, nytpä se on seini. Se on sitten kun katoalusia tehdään, niin kauha ottaa ja siihen. Siitä sitten, kun se pitää sitten nuo katkaista. Ja se nyt katoottaan sitten. Sitten kun aika mennä, nythän pitää ne seipäät laittaa tuota lisää pylyvätä vielä. Mut nyt ne on raivattu tuossa ja tuolla pitäisi kakkosneloset valaaminen olla mitä tarvittoo ja niitä nyt ei tähän toina tuo. Se onhan tuosta kärristä ne vieltyä. Tää minä aina juoksuttelen siihen noita parruja. Pojat lähtikin kiinni maalle. Nuo on nuomannut nuo katon alusiin nuoja. Joo. Siitähän se. Paljonko puoli veisi? Lammessa joutuu käymään tänään tuossa. Pitää, mukava käy. Vähän viilistyy. Ilo viettää.